ja tervetuloa tänne Joonan pelihetkeeli. Tänään me pelataan Grännyä. Kyllä, kuulitte oikein. Ja Grännyä te haluatte lisää, joten eiköhän aleta Grännyä pelaamaan. Mennään normaalilla tällä kerralla, koska ainoa vaihtoehto. Ja mihin minä jäin? Niin, mihin minä jäin? No, ei välitetä siitä, vaan keskitytään nyt olennaiseen. Ja eli oho. Okei. Apua. Nyt tää nykii ihan huolella. Apua! Saakeli. Jumalaa. Ahaa. Okei, se mummo tulee. Ja mitä nyt? Oikeesti, toi nykii ihan huolella. Et sinä minua nää. Tai jos näet, niin okei. En tiedä mitään. Okei, se on vessas. Okei. Hyviä videoita kyllä tulee, ja tässä on mennyt noin 2 minuuttia. Eli jaha. Eli puolet ajasta on mennyt. Ihan okei. Eli sit pitää pitää liikkua. Sitten mennään tänne. Ei ketään. Koitan etsiä viiponkia, että mä saan sen. No ei oo pöntössä ainakaan. Kuka tällaises haluu? Ja peili on näköjään hajalla. Apua. Oikeesti. Mene. Mene. Äkkiä. Juokse. Oi kamala. Joo, eiköhän tää video oo tässä nähdään. Ihan kohta. Moi moi.